Että viime talvena oli tämmöinen kilpailu, jossa äänestettiin Suomen parhaiten hoidettuja latuja. Ja monena talvena siinä oli voittanut joku Lapin hiihtokeskus. Ja Haapajärvellä oli nyt viime talvena erityisesti hyvin hoidetut ladut. Eli täällä hiihettiin tuonne toukokuulle asti. Ja sitten kun se kilpailu oli siinä ihan jo loppumetreillä, niin sitten me muutama mun Haapajärvisen kanssa, hiihtäjän kanssa päätettiin, että nyt yritetään kirittää Haapajärvi hyville sijoille. Ja siinähän kävi sillä tavalla, että Haapajärvi voitti sen koko kisan. Mutta siinä vaadittiin vähän tämmöistä vauhdittamista, eli loppumetreillä sitten mä lupasin, että jos Haapajärvi on ykkönen, niin 13. päivä heinäkuuta Haapajärven viikolla kello 12 hiihdän tämän torin ympäri. Ja nyt ne lunastukset pitää, tai lupaukset pitää tässä lunastaa. Thank you.